Moro vaan kaikille, se on Kalyrotto täällä. Ja nyt tulee taas uusi kommentaari. Ja mulla on aiheena se, että miten me tavattiin Finarskatsin kanssa. Ja ennen kuin mennään tuohon tarinaan, niin mä voisin kertoa vähän tosta gameplaystä. Eli mä sain PM9 muopin tänään. Aika vasta, noin puoli tuntia sitten. Ja se oli tosiaan aika hyvä gameplay. Ja aika onnekaskin, koska se oli TDM:ssä ja se oli joku 3 minuutin. Ja sitten siinä lopussa mulla kuumutti ihan saatanasti. Mä tärisikään niin vitusti, koska kaikki vaan niinku tuli meikää kohiin. Ja meikä vaan veti sillä PM9:llä, vaikka se potkiikin ihan vitusti, eikä sillä mennä osaa mihinkään. Niin sillä vaan vedi niitä äijää ja sitten lopussa vielä oli se IM:ssä. Se oli justiinsa räjähtää veli sitä äijää ja niin sain sen muopin. Ja siinä lopussa oli enää 2 tappoa edellä, että peli olisi loppunut. Ja se oli muutenkin tosi nopea peli, että se kesti vissiin 4 minuuttia koko peli yhteensä. Koska oma veti assauteilla ja omat ei muutenkaan ollut kovin paskoja. Tai en mä muista oikein, mutta kumminkin se peli meni tosi nopea. Mutta nyt tuohon tarinaan. Eli mitä tapasi Finarskatsin kanssa? Eli ensin meikä oli koulussa teknisen luokassa kavereitten kanssa sille. Joo, vois mennä vaikka YouTubesta. Yksi kaveri oli sille, katoppa semmonen tyyppi kuin Finarskat, se asuu vissiin Alakorkalassa, eli täällä missä meikä asuu. Ja sitten meikä oli sille, että joo, no vois sitä katsoa. Sitten katsottiin semmonen video, kun kusipää opettaja. Se oli silloin, kun Arskala oli vielä niitä ensimmäisiä videoita. Mutta nyt se Mr. Suominuupi oli poistanut silloin sen video, niin sitä ei enää oo siellä, mutta kuitenkin. Niin sitten meikä repeli sille ihan vitusti ja sitten vaan menin kotiin ja menin Facebookiin ja katsoin sieltä sen Arskan profiilin, kun joku kertoi mulle sen nimen. Sitten me pyysin sitä kaveriksi ja sitten se hyväksyi sen ja meikä oli sille, oi saatana, se hyväksyi meikä kaveri pyyny. Sitten meni puhumaan sille, että ei vittu, jätkä tekee hyviä videoita. Sitten se oli sille, aah kiitos. Sitten se vaan yksi päivä mulle, että tuukko tuohon koululle, mitä? Ei saatana, ihan kuumutuksessa, että kehtaanko me mennä sitä, että joo, kyllä mie tuun. Sitten meni siihen, mie muistan vieläkin, kun Arska tuli vaan PMX:n kanssa sieltä, vittu kunnon letti. Sitten se vaan tuli silleen, joo moro, mie että joo moro. Mitä äijä, se vaan, että joo, no eikä tässä mitään. Ja sitten sitten meistä vaan tuli kavereita ja nykyään ollaan aika hyviäkin kavereita. Melkein joka päivä ollaan ulkona sen kanssa ja pidetään laneja ja tämmöstä. Eli tässä oli tää tarina. Mie kerron tän aika nopeaa, koska tuo gameplay oli aika nopea kumminkin. Joten pitääpä tässä lopettaa äkkiä, niin kun tuo gameplay loppuu. Eli eikä mulla muuta. Se on moro.